tässä on särmäyspuristimena 1,5-metrinen 40-tonninen puristin ja pieni robotti, joka ottaa nyt kappaleen lavalta. Tarkistaa ensin, että siinä on vain yksi pelti. Se on mitattu. Seuraavaksi paikotusasemaan. Se on paikotettu. Ja sitten töihin. Ja siinä syntyy yksi kerrallaan mutkat ja näkyy tuo punainen valo joka kulmalle. Mittaa laaserilla ton kulman. Tekee tarvittavat korjaukset ja kappale valmistuu siinä. Siinä edessä näkyy 2 jalkapoljinta koneen edessä, niin sitä voidaan käyttää manuaalisesti myös. Tuo robotti vetäytyy vähän sivuun tosta ja mies voi tulla tekemään käsin, jos on semmoisia kappaleita, mitä robotti ei pysty käsittelemään. Lattialla takana näkyy 2 lavaa, minne se pinkkaa valmiit kappaleet. Vaihtoehtoisesti tuolla takaverkossa näkyy 2 tuommoista kaukaloa, jonne se voi pudottaa myös valmiit kappaleet ja siellä on lavataan joku laatikko alla. Ja tämmöisen nykyaikaisen robotin yksi semmoinen iso asia on, että sen robotin ja ton särmärin ohjelmointi on yksinkertaistunut huomattavasti siitä, mitä se on joskus ollut. Mahdollistaa vähän pienempien sarjojen valmistamisen. Ja marraskuussa saadaan kone käyttöön.